97 ensimmäinen kausi ja ensimmäinen Suomen mestaruus vielä siihen todellakin oppipoikana. Ja silloin ihailin näitä suuria mestareita omasta mielestäni, niin Marko Kähkönen 6 mestaruutta. Ripustettiin minun mitali hänen kaulansa 5 muun lisäksi ja otettiin kuvia Iltalehteen siinä, että 6 mestaruuden mies, niin silloin mietin, että mä oon tosi hyvä pesäpalloilija ja jos mä joskus 6 mestaruutta voitan. Ja haaveita oli, mutta ei ehkä ihan tällaisia, että mitä sitten kuitenkin on saavuttanut. Tiedostamaan se, että missä kohti pitää olla parhaimmilla ja luonnollisesti se on syksy ja ne kaikista tärkeimmät pelit ja on aina halunnut olla ratkaisemassa niitä pelejä ja silloin kun mailla on talvella käteen ottanut, niin on valmistautunut niihin viimeisiin suorituksiin, ratkaisupaikkoihin, että on käytännössä tiennyt jo yli 1,5 vuotta aikaisemmin, mitä teen sitten. Ja kuitenkin kun urheilussa puhutaan, niin se voittaminen on se lopullinen kuitenkin sitten se juttu. Kuka pystyy niissä olemaan ja hän on pystynyt lyömään, etenemään, vaihtamaan, ratkomaan pelejä läpilyönneillä. Janin rooli tässä voittamisessa sekä henkisellä puolella, mutta eri myös ratkaisemassa näitä pelejä, niin on aivan ilmiömäinen. Katsotte supervuoroparia, suora lähetys Sotkamosta ja 2 paloa taululla ja juoksua tässä turvataan. Pystyykö se Sotkamo tekemään, koska nyt on Kitellä sitten hyvä paikka ja väärä tulee ja se otetaan jälleen pois. Komulaisen viimeinen lyönti ja siitä ratkeaa tämä homma. Komulainen vetää kakkospuolelle ja vetää viimeisellä läpi. Oi, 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 oi. Kyllä oli sellainen paukku Jani Komulaiselta. Pajatso tyhjäksi. Tuleeko sieltä vielä hootarikin kotiin? Ei tule. Mutta Jani Komulainen tekee nyt kyllä sellaisen räjäytyksen täällä, että koko Sotkamo herää. Jos vielä joku nukkuu kotona, ei nuku tämän jälkeen. 3-0. Minun mielestä, jos Komulaisen Janista puhutaan, niin sit on pakko puhua myös tuosta elekielestä ja tuuletuksesta. Viimeistään kun on 2 nyrkkiä pystyssä, niin sitten on tehty urotyötä. Jani on ollut myös hyvä kommunikoimaan yleisön kanssa, eli hän antaa myös itsestään sen yleisölle niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Ja erityisesti kentällä, niin kyllä hän on ollut kotipelien kaveri sillä tavalla, että hän nautti antaa kotiyleisölle niin kuin paljon myös niin kuin tätä bodylanditsia. Kyllä, ja sitten on se loppuhuipennus, mikä sieltä aina tulee. Se on se klassikko, mitä kaikki aina odottaa. Niin siis tarkoittaa tämä nyrkilyönti. Kyllä, siis se on huikke. Se on itse asiassa jalostunut, musta tuntuu, että se on jalostunut vielä 2002, niin sehän on jousipyssy. Joo, no joo, kyllä. Et se, nykyään siis viimeisenä vuosina, kun se oli niinku... ja tiukka tuijotus. Joo, tiukka tuijotus. Jani Komulainen! Ja nyt on kyllä kainuulaisten mestaruus todella lähellä. Katsokaa tuota Komulaisen tappajan ilmettä ja se saa liput liehumaan myöskin lehtereillä. Ei, sehän oli mun unelma. Siis ilman muuta siinä täyttyi mun unelmat. Ja itse asiassa mä neuvottelinkin aika pitkään jo siirtymistä muualle silloin 2003 kauden päätteeksi, kun halusin uusia haasteita. Halusin sitä kolmospolttia hommista isompiin saappaisiin. Tiesin, että Toni on lähdössä meiltä pois tai ainakin mietti tämmöisiä asioita. Ja sitten oikeastaan se ratkaiseva niitti oli, kun Tanskasen Juha kysyi multa, että mitä sä soisitkin lukkari ensi vuonna meidän joukkuessa. Ja siihen vastasin samoin teitä asiakunnossa. Mä oon tiennyt aina, että Jani ei lähde tästä kylästä minnekään, vaikka olisi saanut minkälaisia tarjouksia. Ja sitten vielä sen kruunasi se ensimmäisen lukkarivuoden mestaruus ja Kohosen Toni oli vastapuolella siinä, että siitä jäi kyllä erittäin hienot muistot. Supervuoro, suora lähetys ja Raittila ratkaisijan paikalla. Taktinen väärä, siitä on pakko lyödä. Ja se lyönti on heti lyönti ja Jani Komulainen. Lopullinen
Raittinen väärä oikeaan paikkaan. Petri Raittilalle päättää tämän ottelun Sotkamon voiton juhliin. Sieltä on mies irti. Komulainen aavistaa tilanteessa. Antaa taktisen väärän. Raittila ei ylläty lyömään edes laitonta. Ja näin ollen hutilyönnistä Komulaisella on helppo työ poimia pallo hanskaansa, tuoda se kotipesään ja varmistaa sillä kolmas palo. No jos yksittäisiä kausia miettii niin puhtaasti henkilökohtaisesti, toki myöskin joukkueelta oli oikea kausi 2006. Kyllä mä oon samaa mieltä, että sinä vuonna oli ilmiömäinen, eli teki, voi sanoa, että teki mitä halusi. Rakennettavalle, joo. Mutta jos on koman paikka, niin anna palaa, mutta nyt mä vien kattaväliin, ne pelaa ainakin 7. Yksi juoksu, pojat! Aivan sellainen flow-tila löytyi ikään kuin, että mä muistan Pattioitakin yhden läpilyön, niin silloin niin kaveri pelasi jo niin reunasta kuin olla ja voi, ei aina lyö mun läpi. Ja just ennen lyöntiä, mä en tiedä miksi, ei kukaan mulle sitä sanonut, en ollut miettinyt, että olisin lyönyt kolmosluukkuun. Sitten mä vaan löin sinne, niin Kemillä Jussi olikin aavistanut kesken sieltä ja kukaan taas meni läpi. Ja mä oon siitä niin edelleenkin siitä olotilaa, sellaiseen olotilaan, kun pääsee pesäpallokentällä tai missä tahansa urheilulajissa, niin silloin on kyllä vahvolla. Sä teet niin automaattisesti asioita, että sä et itsekään tiedä, mitä sä teet. Ja siinä kävelee vuoden pesäpalloilija 2006. Jos Jani Komulaista ei valita, niin sitten ovat maailmankirjat sekaisin. Olen mä sitten joutunut Janille myös sen toisen ehdotuksen tekemään, että entäs jos keskittyisit enempi sisäpeliin kuin tuonne lukkarihommiin? No joo, siinä oli mun lukkaripeliin tuli omat haasteensa. Mä en tiedä, onko se kammo vai mikä se kammo on, mutta varmastikin sen esiasteta ainakin, että kun se varmasti huomasi muutkin siinä ja silloin Mikko Lahtisen kanssa neuvottelujen jymy kävi, niin se oli oikeastaan aika luonnollinen juttu. Että jos olisin halunnut jäädä vaan puuhastelemaan, niin olisin lukkarina vielä pelannut, mutta jos haluan voittaa mestaruuden, niin tiesin itsekin sen, että niin nyt on mun aika ohi tässä hommassa. Mutta se ei vielä riitä, nyt pitää onnistua vaihdossa. Yrttiaho lähtee, Kohonen lyö rajaan ja sieltäkö tulee ratkaisu, tulee! Sotkamon Jymy voittaa 13 Suomen mestaruutensa ja jälleen ilmiömäisellä etukenttäpelillä siellä liikkuu Jimi Heikkinen. Sinulle tämä Suomen mestaruus. Juhlinta on jo tuttua puuhaa. Miltä tuntuu jälleen palata mestariksi? No kyllä tuntuu todella hienolta, että tuossa kodetuumas lakeille, että ensimmäinen tuntuu parhaalta, mutta kyllä seitsemäskin tuntuu aika hyvältä. Entä sitten tämä Jymyn nyt 2010-luvun saavutus, jota mikään muu pesäpalloseura on kyennyt saavuttaa 5 mestaruutta peräkkäin? No joo, siis siitä pettymyksestä, kun jäätiin ulos loppuottelusta silloin edellisenä syksynä, tai silloin kun Vimpeli meidät pudotti pois siitä. Ja se varmaan se, niin se henkinen tila oli siinä joukkueessa semmoinen, että tällaista ei enää saa ikinä tapahtua. Ja se kantoi sitten seuraavat 5 vuotta. Ja kyllähän tähän aikakauteen myös liittyy Janin roolin vaihdokset ja muuta. Tähän sieltä vielä löysi uutta niin kuin lisäarvoa ja pystyi siihen niin kuin mukautumaan. Se ei ole ihan yksinkertainen tehtävä, kun olet ollut pelin ytimessä sekä sisällä että ulkona, 1-2 oletkin sitten jokerina ja tuut, mutta kun Jani oli tietysti meidän se multijokeri, joka tuli aina joka mahdolliseen paikkaan, kun tuli paikka. Silloin 97 ensimmäisenä vuonna, niin musta tuntui, että mä en ikinä ole jokerit. Musta ei ole siihen homma, että mä en pysty latautumaan niihin sisäpelisuorituksiin sillä tavalla, kun en pääse ulkopelissä hästäämään ja tekemään niitä, vaikuttamaan ikään kuin peliin. Mutta mä päätin silloin, että mä otan tämän haasteen vastaan, että eipähän sekään jää niin myröksi jokerihomma. Ja sitten ihan onnistuneet 6 vuotta sinne sitten kuitenkin meni. Jani Komulainen tulee purkamaan ajolähtöä. Etuväärää tarjoilee Heimonen. Näyttää, että tässä pelissä ollaan valmiina alusta saakka ja pallon välissä erinomaiset lähdöt. Ja läpi puputti hörppää! Ja nyt tulee ainakin 2 juoksua. Saattaa tulla 4 juoksua. 2 on varma. Pallo on Heinikossa. Eikä sitä löydy. Ja Jani Komulainen! Pajatso tyhjäksi ja jaksotilanteessa 1-6. Onpa yllättävät lukemat taululla ja tosiaan siellä kultasormilla kana heiluu valtoin menään sotkamolaisten fanien katsomossa Jani Komulaisen kuvalla varustettuna. Siinä ilmeisesti mä veikkaan, että mä en näin pitkään uraa olisi pelannut, jos ei olisi ollut kykyä uudistua ja sitten toisaalta mahdollisuutta uudistua. Että mulla on tietysti ilo, että meidän joukkue Jymyssä on tämän vuosituhannen 2 parasta pesäpalloilijaa. Selkeästi parasta pesäpalloa tähän saakka pelannut, eli Toni Kohonen ja sitten Jani Komulainen. Kyllä tämä tuuletus, jos sen saisi
niin se pitäisi pelkkä tuuletuskin laittaa jo urheilumuseen tai pesäpallomuseen. Tulen olemaan jollakin tavalla pesäpallon kanssa tekemisissä niin myöskin jatkossa, että sitten katsotaan mitä se ikinä onkaan, että ei se häviä minnekään siitä se into olla kentällä ja into ikään kuin taistella yhdessä voitosta ja pitää mennä vaan eteenpäin ja joskus on rakkaillekin asioille niin osattava sanoa, että se oli nyt tässä kohti uusia haasteita sitten. Olipahan sellainen tälli, että katsotaan se vielä kerran uudelleen. Siinä tulee ratkaisu ja kukapa muu se on.